Nostin Nalamaalissa, siellä taisi kyllä riittää olla nyt tällä kertaa Nalan ohjaksissa eikä Päivi. Ja seuraavaksi radalle lähtee numerolla 182 Belgian paimenkoira Redi ja Tiia Riikola Lakeuden koiraharrastajista. Valmistautuvat 183 Myro, 184 Aurora ja 185 Kiia. Nauhoin jo aiemmin kylmällä. Ajattelin, että se menisi ohi sille. Mutta sitten se täytyisi avaa tosi hyväksi lämmitellä. Pelkkää lämmitellä. Mutta sullekin, koska se on nyt pohjalla, sehän uusi on. Sillä pitäisi olla joku puolustustukasta Ja harmillisesti siellä loppukiemuroissa